No niin. Katsotaas mitä. Sehän on edellisen jakson jälkeen touhuiltu ja mitä tullaan touhuille. Tervetuloa mukaan. Joo, tässä on edellisen videon jälkeen maisemat muuttuneet, on lumet sulaneet ja ruvennut pikkuhiljaa luonto heräilee. Ja sitten se on nyt touhuiltu vähän mettähommia ja sitten on ajettu viljoja kauppaan. Sitten autoilija on vienyt Lahteen Viikinmaltille mallasohraa. Semmosia. Katsotaan vähän mitä saatiin videolla. Joo, kyllä siitä sen verta. Taisi pakkasta tulla, että uskon nyt pääasiassa homma luonaa hyvin, niin ei mitään ruvetaan painaa vaan. Joo, täällä ruvettiin apulan levitykseen 5 raatia pakkasta ja pellon pinta on kaura kohmeena. Kyllä jo päivää jokin kestää, varsinkin kaikki vähän kuivemmat ja kuvemmat pellot, mutta sitten on jotain peltoja, missä on vähän joku reunamärkä tai joku, niin koitaan niiden nyt tänään ja huomenna aamulla niin pakkasella toi noin hoitaa, niin vältetään ainakin, jos ei nyt välttämättä maan rakenteen tuhoamista, niin ainakin ettei tulisi vehkeä kurraa. Joo, täällä ollaan tällä hybridiruispellolla ja eihän tää tosiaan kauheen hyvältä näytä. Tässä on ehkä paras esimerkki, josta on uimurin seulan jälkiä. Täällä on kuolleita kauroja ja sitten pieniä hentosia rukiin alkuja. Ja tosiaan tämmösiä. Tää hybridipelto tietysti näyttää kaikista kamalimmalta, mutta samanlaisia on vähän mun pari, vaikka sitten populaatio ruispellotkin. Ehkä nää puimurijäljet ei ihan yhtä karuusti paista läpi, mutta ne vaan se swipe ilmeisesti nyt sit aiheutti tähän sitä sitten toi noin vioitusta, että ne rukiit jäi pieneksi ja paksumista kohdista jopa lähes tuhoutui lähes täysin. Kyllä niitä tuolta varmaan saadaan vähän tulemaan ja mun on tarkoitus tähän ajaa nyt varmaan huomenna fosforia ja ehkä pikkasen Medax Maxia, jos sillä saatais, ja mangaania, jos niillä saatais pysymään toi ruusi vielä alhaalla, että jos se vähän vielä versois lisää. Koitetaan pelastaa mitä pelastettavissa on, mutta huippusatoja ei rukiista kyllä tänä vuonna oteta missään tapauksessa. Joo, kyllä siemenhuolto meidän tilalla on toteutettu aika pitkälti sillä lailla, että hybridirukit, rapsit ja uudet lajikkeet, tietysti ostosertisiementä ja muuten siinä mennään aika pitkälti omilla siemenillä lajikkeilla, mitkä on sitten jostain syystä hyväksi havaittu tai muuten vaan niihin tykästytty, niin niitä kunnostetaan sitten omalla lajittelijalla. Meiltä löytyy Petkuksen
vanha lajitteli ja kiinteästi asennettuna tuohon kotokuivuriin. Ja siinä on raakaeräsiilo, mistä syötetään lajittelijaa ja roskat kuivurin kaatoaltaaseen ja valmis tavara elevaattorilla sitten siiloon tai perärattaisiin tai mihin ikinä haluaa. Peittaus sitten suoritetaan paikalliselta viljelijältä ostetulla sen maahan tuomalla nestepeittaimella. Se on omasta mielestä tilatason touhuun ihan pätevä kampeet siinä. On omasta mielestä ihan hyvä peittaustulos ja, tai jälki. Ja. Sitten se on aika yksinkertainen tai tosi yksinkertainen käyttää. Ei mene suuttimet tukkoon eikä mitään. Että joku kerran saa säätöön, niin sen jälkeen ei oikeastaan tarvitse muuta tehdä, kun osata tehdä vaan oikein määrän estettä, niin se käytännössä piisaa. Ja sitten se on aika tehokaskin vielä, että vehnällä pääsee noin 10 tonniin tunnissa. Ja peittauksen yhteydessä tietysti peittausainetta ja sitten käytetään aika paljon erilaisia hiven ravinteita, valmiita juttuja ja sitten monesti sinne tulee sotkettua kaiken näköistä fosforia ja sun muuta ihan vaan perus tuommoisista hiven kautta lehtilannuspurkeista. No niin, syysviljat tuli lannotettua ja lajittelut vielä pikkasen jatkuu ja muut kylvävalmistelut. Ei mitään, kiitos kun katsoitte jakson ja seuraava osa jaksoa sitten ollaankin jo kaikilla todennäköisyydellä kylvöpuuhissa. Ei mitään, nähdään silloin sitten taas. Moro!